Eli ihan nopea ohje tuohon, että miten tuon kuvan saa vedettyä tuohon kehykseen, niin täältä ensin avaa noi lataukset, jolloin tulee esille ne kuvat, jotka sinne on jo ladattu. Sitten hiirellä painaa sen kuvan kohdalta, jonka haluaa sinne vetää, ja sitten raahaa sen kuvan hiirellä. Eli pitää sen hiiren vasemman näppäimen pohjassa niin kauan, että se kuva hyppää tonne kehyksen sisään. Eli sitä voi olla, että joutuu pikkasen liikuttelemaan tätä kuvaa tässä päällä, mutta kun näkyy, että se menee sinne ympyrän sisään, niin siinä vaiheessa se on niin kuin siellä kehyksessä. Sitten jos haluaa sitä vielä niin kuin kohdentaa, tämä kuva meni nyt ihan kohtuullisen hyvin tähän, mutta sitä pystyy liikuttamaan tuplaklikkaamalla, jolloin saa sen kuvan vaikka siihen keskelle. Tai sitten jos haluaa kasvot esimerkiksi isommaksi, niin tuplaklikkaamalla sitä kuvaa voi venyttää täältä näistä kulmissa olevista palloista. No nythän se kuva asettu sinne ihan miten sattuu, niin taas tuplaklikkaamalla pääsee liikuttamaan pelkästään sitä kuvaa. Ja sitten taas kun klikkaa tänne tämän kuvan ulkopuolelle, niin tavallaan se valinta poistuu siitä elementistä, mikä on valittuna. Toivottavasti tästä oli apua.